tän uudestaan, koska tämä kadehdittavan kurja persen nimeminen naapureitten varastoista on aikataulustaan myöhässä. Ylipäällikkö Kameberton oton. Korva tarkkana pyydän, koska hän on oton, olen minäkin. Ja kun minä olen oton, sinä olet ruokaa. Oi ei. Taas pakannuksia. Luokka taitaa... Ei tästä mitään. Tosiasiahan on, että öljy on liukasta. Sä tajuu, Veikka! Se paikallistaa vain jotkut tyhmät säätiedotukset. Terve. Koko kevään syy. Mitä jos kuunnetas mun radio? Rokkiprokkis tulee parhaillaan. Heipä hei ja oikein paljon tervetuloa uuden E-podcastin pariin. Tänään on jouluspesiaali. Leipäjuusto! Varmaan eniten toivottu vieras on täällä tänään Niilo 22 eli Mikael Kosola. Räppmessu laten pomopeli. Se on kova häpeninki. Lyöksisko heti ja ota nyt selkoo. Oi liikettä sun keliin. Kun täältä vastaa haloo, voit tavoitella pääpalkintoa. Kaikkihan haluu tätä mekaanikkoa. Ja täällä olisi 3 stereo moottorille. Moottorille! En tiennyt olevani näin raivostuttava persona. Karppion oikeus! Ei. Se on pelar... Ei, sori. Madonna, ei. Haista vittu! Mistä tiesit, että se olin mä? Ja ensimmäinen soittaja linjalla haluaa mekaanikot. Kuka mahtaa olla väsyttävin persona p***ssa? Venaa hetki, se on varmaankin sus... Meillä on voitajarokkarit. Räpmesu late sanoo... Roppa! Rasvanahka ei taida kyetä operoimaan edes persensä kaivamista saati imuriamme. Ehkäpä seksi olisi nyt paikallaan. Löytyy kuin kaupan hyllyltä teidän pornuutenne. Mekaanikko. Kone kuin kone taipuu hänen tahtoonsa.